Suomen jalkapallohistorian ensimmäisen miesten arvokisapaikan varmistanut maajoukkue otettiin tänään riehakkaasti vastaan Helsingin kansalaistorilla. Huuhkajapelaajat saivat seurajoukkueeltaan poikkeusluvan matkustaa eilisen viimeisen karsintaottelun jälkeen vielä Suomeen ja palata maajoukkuekomennuksiltaan päivän myöhässä. Eivätkä pelaajat turhaan kotimaan kautta koukanneet, kansanjuhlassa kisahuuhkajat otti vastaan monituhatpäinen fanijoukko. 50 vuotta olen seurannut aina maaottelut. Käynyt paljon katsomassa myös ulkomailla, en maaotteluja niinkään, mutta seurajoukkueista, missä suomalaisia pelaa. Minkälaista tunnetta, itkua, naurua tuohon 50 vuoteen on mahtunut? No kyllä enemmän itkua kuin naurua. Et siksikin on ihan juhlistaa tätä tilannetta, että vihdoinkin saa niinku iloita. Ja mä oon tosi iloinen pelaajien puolesta. Mä tiedän tuon tunteen, mikä se on, kun sä oot saavuttanut jotain tosi suurta. Ja se on kyllä ihan mieletöntä. MTV Urheilu seurasi tänään Huuhkajien liittoa Kreikasta kohti illan kansanjuhlaa. Eilisen karsintapäätöksen 1-2 vierastappio Kreikalle ei paluulennon tunnelmaa latistanut. Perjantaina varmistunut historiallinen arvokisapaikka on luonut hurjaa huuhkajahuumaa. Kapteeni Tim Sparv ja kumppanit nauttivat täysin siemauksin historiallisesta arvokisapaikasta. Eilinen tappio Kreikalle tarkoitti sitä, että Suomi arvotaan ensi kesän EM-kisoihin neloskorista, joten haaste tulee olemaan valtaisa, koska lähtökohtaisesti lohkossa tulee pelaamaan 3 huuhkajia korkeammalle rankattua ryhmää. Tänään se ei kuitenkaan pelaajia eikä päävalmentaja Markku Kanervaa juuri harmittanut. Ei missään nimessä, että kokonaisuutena niin nämä karsinnat ovat olleet mahtavia. Että eilenkin nähtiin hyviä suorituksia. Karsinnat ovat ohi ja nyt katsotaan eteenpäin. Meillä on loistava ilmapiiri. Että mä luulen, että meidän eri taustat ja perspektiivit on luonut paremmat edellytykset menestykseen. Meillä on pelaajia, joka on syntynyt Kemissä, joku toisella on afrikkalaisia juuria ja just se, jos että meillä on erilaisia tyyppejä, niin se on ollut vahvuus meillä. Totta kai tuo eilinen tappio vähän harmittaa, mutta eikö tässä sillan mittaa niin kuin mielikin kirkastu. Kyllä mä oon aika paljon panostanut tuon niin joukkueen henkeen, sen oikein positiivisen kehitystä edistävän ilmapiirin luomiseen. J-lohkon kakkosia Italian jälkeen ja siten paikka EM-kisoissa on saavutus, joka jää ikuisesti suomalaiseen urheilu- ja jalkapallohistoriaan. Lohkoarvonta suoritetaan Bukarestissa marraskuun 30. päivänä. Tasaiset peliesitykset läpi karsintojen mahdollistivat yllätyksen. Kansojen liigan lohkovoitto aiemmin loi toki jo vankan pohjan. Huuhkajat oli yhtenäinen ja työteliäs orkesteri niin kentällä kuin sen ulkopuolella. Ja tämä ilta on siis vielä aikaa tuulettaa. Kattava paketti huuhkajien juhlapäivän tunnelmista paluu lennolta Letkajenkaten kansalaistorille tutussa paikassa mtvuutiset.fi. Love huuhkajat, thank you. Samassa osoitteessa kerromme myös valioliigaseura Tottenhamin tuoreista valmentajapotkuista. Ainoana suomalaisjoukkueena jääkiekon mestareiden liigan pudotuspeleihin edennyt Tappara taistelee paraikaa paikasta turnauksen 8 parhaan joukkoon Sveitsissä EV Zugin vieraana. Joukkueiden ensimmäinen kohtaaminen viikko sitten Tampereella päättyi tasan 3-3, joten tänään pelin henki on selvä. Voittaja jatkaa. Tappara joutui taka-ajajaksi, kun Dario Simeone ohjasi avauserän puolivälissä isännät 1-0 johtoon. Toisessa erässä Zug pääsi ensimmäistä kertaa ylivoimalle ja heti tapahtui. Gregori Hoffman 2-0. Toisella erätauolla tilanne 3-0. Kiitos.